Niin, se on Vallo taas täällä ja tänään mä esittelen hienon kynälepyörän. Katsokaapas kun tämä on potkupyöräversio. Ei tarvitse huolehtia, että jarrut tai siis nämä polkimet menisi rikki. Ja sitten että ketjut lähtis. Ja siitä että jarrutkin pelais. Ja siitä että penkki pysyy paikallaan. Ja siitä näissä syntyy hyvä soitinkin näistä. Sit kun näistä kokeilisi oikein kunnolla silleen hienosti. Ja nyt se kaatui. Ja sitten tää penkkihän ei oo missään hyvässä kunnossa. Tää menee nolleen tää penkki, sit se menee näin. Menee takas näin. Ja sitten vielä näin. No niin, se oli Vallo täällä jälleen ja nähdään ensi videossa.